Foreign Service Institute, Conversational Finnish, Unit 12, Tape 2, Useful Information for Repetition. Mitä tyyliä tämä arkkitehtuuri on? Se on uusklassista tyyliä. Se on kansallisromanttista tyyliä. Se on jugendtyyliä. Se on talonpoikaistyyliä. Se on bysanttilaista tyyliä. Kenen piirtämä Finlandia-talo on? Se on Alvar Aallon piirtämä. Helsingin keskusta, Karl Engel. Kansallismuseo, Eliel Saarinen. Rautatieasema, Eliel Saarinen. Säätytalo, Gustav Nyström. Eduskuntatalo, Johan Sirén. Finlandia-talo, Alvar Aalto. Otaniemen kappeli, Kaija ja Heikki Sirén. Temppeliaukion kirkko, Tuomo ja Timo Suomalainen. Reading for comprehension. Kesällä. Aurinko nousee Utsjoella 16. toukokuuta kello 04.43 ja laskee seuraavan kerran vasta 26. heinäkuuta kello 24.04. Aurinko nousee Sodankylässä 29. toukokuuta kello 03.37 ja laskee vasta 13. heinäkuuta kello 24.07. Aurinko nousee Helsingissä 21. kesäkuuta kello 2.54 ja laskee 21.50. Talvella. Aurinko laskee Utsjoella 25. marraskuuta kello 12.30 ja nousee vasta 17. tammikuuta kello 11.56. Aurinko laskee Sodankylässä 20. joulukuuta kello 12.13 ja nousee 23. joulukuuta kello 12.07. Aurinko nousee Helsingissä 20. joulukuuta kello 9.23 ja laskee kello 15.13. Nousu- ja laskuaikojen arvioiminen kartasta. Muilla paikkakunnilla saadaan auringon ja kuun likimääräinen nousu- ja laskuaika oheisesta kartasta, jos paikkakunta on suunnilleen samalla leveysasteella kuin taulukossa annettu. Tehdään vain itä-länsisuunnassa korjaus karttaan merkityn asteikon mukaan. Esimerkiksi Maarianhaminassa aurinko nousee aina noin 20 minuuttia myöhemmin kuin Helsingissä. Pohjois-eteläsuunnassa käytetään kahta vertailupaikkakuntaa. Esimerkiksi Joensuussa saadaan kuun summittainen nousuaika ottamalla Oulun ja Helsingin ajan keskiarvo ja vähentämällä tästä vielä 20 minuuttia itä-länsisuunnan korjauksena. Comprehension exercises. Exercise A. Israelilainen partialus upotti viime yönä palestiinalaisen sissiveneen, sanoi Israelin sotilasedustaja tänään. Partialus oli Israelin sotilasedustajan mukaan tavanomaisella partiokierroksella havaitessaan veden matkalla kohti Israelin rannikkoa. Sissit avasivat tulen, mutta heidän aluksensa tuhottiin ja upotettiin, sanoi Israelin sotilasedustaja. Hän ei maininnut välikohtauksessa mukana olleiden arabien määrää. Exercise B. Bangladeshin armeijan lentoyksiköt alkoivat tänään pudottaa ilmasta ruokaa tulvien eristämille alueille. Yli puolet Bangladeshista on 7 viikon monsuunisateiden aiheuttamien tulvien peitossa. Tulvavedet ovat edelleen nousussa. Tulvissa surmansa saaneiden määräksi on ilmoitettu 1200, mutta epäviralliset lähteet uskovat kuolonuhrien määrän olevan paljon suurempi. Yli puolet Bangladeshin pääkaupungista Dhakasta on edelleen tulvien ulkopuolella,
ja kaupunkiin on kerääntynyt pakolaisia kaikkialta ympäröivältä alueelta. Virallisten lähteiden mukaan on noin 78 000 Bangladeshin noin 142 000 neliökilometristä tulvien peitossa. Tulva-alueella asuu yli 30 miljoonaa ihmistä. Exercise C. Koillis-Intiassa sijaitseva Assamin osavaltiota koettelee nälänhätä 6 viime viikon toistuneiden tulvien jälkeen, sanoi intialainen uutistoimisto PTI tänään. Alueella käynyt uutistoimisto PTI:n toimittaja sanoi, että nälkiintyneiden ihmisten nähtiin etsivän ruokaa useissa kaupungeissa lähellä Länsi-Bengalin osavaltion rajaa. Muuan viranomainen arvioi, että tulvien vaikutukset ovat kohdistuneet yli miljoonaan ihmiseen yksinomaan Kualparan alueella. Assamin hallitukselta on pyydetty elintarvikkeita ja lääkkeitä kulkutautien torjumiseksi. Exercise D. Arabet-yhtymä on tavannut suuria öljyesiintymiä Englannin mannerialustasta Brentin öljykentästä luoteeseen, sanoi oslolainen sanomalehti Morgan Plath tänään. Löytö saattaa sisältää esiintymiä, jotka ovat mahdollisesti verrattavissa Brentin ja Ekofiskin esiintymien kanssa, kerrottiin lehdelle asioista hyvin perillä olevalta taholta. Norjalainen Norsk Hydro-yhtymä on mukana Arabet-yhtymässä 12%. Exercise E. Syyrian hallitus syyttää Irakia Damaskoksessa eilen sattuneessa pommiräjäytyksestä. 2 ihmistä kuoli ja yli 50 loukkaantui, kun pommi räjähti eilisiltana Damaskoksen keskustassa. Syyrialaisten lausunnon mukaan Irak oli eilisen samoin kuin viikko sitten sattuneen räjäyksen takana. Lausunnossa sanotaan, että Irakin hallitus tukee pommiräjäytyksestä vastuunottanutta Syyrian vallankumousjärjestöä. Välikohtausten arvellaan hidastuvan Irakin ja Syyrian suhteiden parantumista. Arabian Baath-puolueen eri lohkojen hallitsemat maat ovat pyrkineet sovintoon Neuvostoliiton, Liibyan ja Palestiinan vapautusjärjestön PLO:n välityksellä. Irakin hallituksen edustajan mukaan Irakin ja Syyrian välien lämpeneminen on tarpeen, koska suuri osa Irakin öljystä ja muista vientituotteista kuljetetaan Syyrian kautta. Exercise F. Tervetuloa kiertoajelulle Helsingin keskustassa. Lähtökohtanamme on Senaatin tori, joka myös tunnetaan Suurtorin nimellä. Tämä tori on Ehrenströmin suunnittelema vuonna 1812. Helsinkihän tuli pääkaupungiksi vasta tuona vuonna, ja sitä ennen se oli vain pieni, vaatimaton rannikkokaupunki. Saksalaisen arkkitehdin C.L. Engelin tehtäväksi annettiin Helsingin uuden keskustan Senaatin torin rakentaminen. Engel piirsi uusklassista tyyliä olevat julkiset rakennukset, jotka vieläkin edustavat Pohjoismaiden arkkitehtonisesti puhdastyylisintä kaupunkisuunnittelua. Tässä me näemme oikealta alkaen ensin valtioneuvoston talon, sitten suurkirkon eli tuomiokirkon, joka rakennettiin vuosina 1830-1840. Vasemmalla on ensin yliopiston päärakennus ja sen vieressä yliopiston kirjasto. Kaikki uusklassista tyyliä. Kun katsomme etelään, näemme suurkirkkoa vastapäätä Engelin aikaa vanhempia rakennuksia. Oikealla on Cederholmin talo, joka rakennettiin vuonna 1757, ja on se Helsingin vanhin säilynyt talo. Bussimme jatkaa Aleksanterin katua presidentin linnan ympäri kauppatorille, josta voimme nähdä muiden Engelin aikaisten rakennusten julkisivut. Matkalla on vasemmalla ritarihuone, joka on G.T. Sievitsin piirtämä. Hän poikkesi huomattavasti uusklassista tyylistä, käyttäen renesanssityyliä ja goottilaisia yksityiskohtia. Tätä samaa renesanssityyliä näkee muualla Helsingissä. Esimerkiksi Ateneum on siitä hyvänä esimerkkinä. Suoraan edessäpäin Katajanokalla on Uspenskin ortodoksinen katedraali, jonka punatiilinen rakennus on Kornostajevin piirtämä vuonna 1868. Käännymme nyt oikealle kauppatorille. Ensimmäinen rakennus oikealla on uusklassista tyyliä oleva presidentin linna, joka on Engelin aikalaisen Per Granstedin piirtämä. Se oli alun perin yksityisasunto nimeltään Heidenstrauchin talo. Sen vieressä oikealla on korkein oikeus,
jonka on piirtänyt F.A. Sjöström vuonna 1883. Ohitamme nyt Ruotsin lähetystön uudehkon talon. Sen suunnitteli Torben Groth vuonna 1922. Seuraava talo oikealla oli alkuaan yksityisasunto, uusklassista tyyliä, jo mainitun Per Granstedtin piirtämä. Sen vieressä on kaupungintalo samaa tyyliä, C. Engelin piirtämä. Seuraava talo on samoin osittain Engelin ja osittain Granstedtin piirtämä, samoin uusklassista tyyliä. Arkkitehti Lars Sonck suunnitteli siinä olevan pankin aulan, ja se edustaa kaunista kansallisromanttista tyyliä. Tätä samaa tyyliä edustaa myös kansallismuseo. Kolme arkkitehtiä suunnitteli sen, Keselius, Lindgren ja Elien Saarinen, vuonna 1901. This is the end of tape 2, unit 12, conversational finish.